Tuolla on kangas. Siellä on meidän peroliina tuolla takana suoraan edessä. Ja tuolla on täällä joku Castron puisto. Ja tuolla on Moana. Ja sitten siellä on Amerikka ja sitten tuolla kaukana siitä toi Kiesin saari. Tää on nyt Vikon kaupunki, niin tää Castron puisto täällä. Tää on niinku tälleen kukkulan päällä. Hyvät näköalat. Pitää mennä vielä tonne katsoa toiselle puolelle.